Pepperoni-pizzaa, jossa on päällä mansikoita, jäätelöä, suklaata, päällimmäisenä kirsikka. Nami. Nyt viimeisin keksintöni on viittavaille valmis kilpailuun. Voisiko hyvä herra lopettaa vasaroimisen? Liika on liikaa. Mitähän vasarani päälle tapahtui? Hei, oletko sinä sattunut näkemään sitä? Luojan kiitos. En saisi uutta keksintöäni ilman sitä valmiiksi. En anna sitä sinulle ennen kuin lupaat olla varovaisempi. Tämä kapine aiheutti minulle melkein aivotärähdyksen. Aivotärähdyksen tulet saamaakin, jollet anna sitä takaisin heti. Ja seuraavaksi varmaan kerrot, et enää ruoki minua. Saat vettä ja leipää vuoden ajan. Anna se tänne. Jos haluat tämän, saat luvan pystyä parempaan. Sinä... Professori! Voi ei. Tuntuu samalta kuin pienenä. Tiedän, mitä tarkoitat. Olen odottanut pyykkiäsi. Lupasit tuoda sen. Mutta näköjään se on sinun ylläsi. Saisit hävetä. Tänne se paita nyt. Syönet anteeksi, mutta minun on jatkettava töitäni nyt. Ole iloinen, ettei hän hitsaa eväslaukkuasi kiinni. Tämän minä kostan, vautsi. Olen tehnyt niin paljon hyväksesi. Lopettakaa riitely. Aliarvioin voimani. Jos olette lopettanut pelleilyn, saisiko pyykin? Löit minua, kun olin selin, eikö niin? Enkä lyönyt. Kukas sitten? Olette valehtijalta kumpikin. Olen ihan poikki. En nukkunut kuin 14 tuntia viime yönä. Veikö kissa kielesi? Lausuan rukouksesi, Ratso. Ethän ole vihainen. Parasta paeta, minä olen tulossa. Oh. Toivottavasti selitys on hyvä. No, tuota. No? Hei proffa, voinko auttaa? Kiitos. Mukavaa, että vielä on olemassa ystävällisyyttä ja hyvää käytöstä. Sinä senkin. Muppelo? Professori, Muppelo. Ai, hei Sirkka. Toivoin, että tulisitte seurakseni illalliselle tänään. Miten ihana ajatus. Syön mielelläni ruokaa, joka maistuu taivaalliselta. Kultaseni, mitä tahansa teet, se tulee olemaan Miten täydellistä. olisi unkarilainen gulashi maustettuna mangolla? En malta odottaa. Varo vatsani, täältä tullaan. Hei, konstaapeli Pilli. Kiva tavata teitäkin. Mikä suo meille tämän kunnian? Hän tuli kertomaan karnevaalista ja kilpailun säännöistä. Kilpailijoiden on osoitettava keksintönsä omaperäisyys ja nerokkuus voittaakseen pääpalkinnon. Parasta panna töpinäksi, sillä vielä on paljon puuhaa ennen kuin voitamme palkinnon. Minä näytän niille enemmän omaperäisyyttä ja nerokkuutta kuin ovat ikinä nähneet. No niin, yksi nerokkaimmista keksinnöistä, mitä on koskaan tehty. Kuule, professori, luulen, että auto on jo keksitty. Niin, mutta tämäpä kävelee. Mitä? Älä kerro miten. Jätä minut ulkopuolelle. Minun on kerrottava Sirkalle, että jättää sinut pois juhlaillallisiltakin sitten. Juhlaillallisilta? Mitä tarkoitat? Eihän se sinua kiinnosta, mutta hän sanoi, että jos voitamme, hän tekee meille huippuillallisen. Hassua! Kävelevä auto alkoi kiinnostaa. No, mitäs tykkäät? No, vaikuttaa ihan tavalliselta autolta, paitsi että on pienempi. Et ole nähnyt sitä vielä toiminnassa. Odotahan vain, Muppelo. En malta odottaa. Ei, emme voi kääntyä ympäri. Jäämme tänne tuntikausiksi. Tämä on juuri odottamani tilanne. Tässä mennään. Voisinkohan minä mitenkään päästä kyydistä? Enpä uskoisi.
Sanoinhan, että se toimii. Ei hätää, tiesin sen kaiken aikaa. Professori, pistä vauhtia! Älä koske! Pysäytä! Sitä juuri koitankin. Se ei ole lainkaan niin monimutkaista kuin miltä näyttää. Mitä tehdään ensiksi? No, tärkeintä on varmistaa, että kaikki on kunnollisesti kasattu ja siihen tarvitsemme kellarista kuuma ilmapalloliimaa. Nytpäs keksin jotain tuhmaa. Katsotaanpas, erikoisliima. Missä se on? Jossakin täällä sen täytyy olla. Ahaa! Toivottavasti tämä liima toimii. Wow, näyttää vaaralliselta aineelta. Muppelo, minä tarvitsen sitä liimaa. Muppelo! Tullaan, proffa, tullaan. Nyt kun professori ja Mautsi ovat puuhissaan, katson millaisia keppoisia voin keksiä. Täällä meidän kaupungissamme. Ja pormestarina minulla on ollut ilo isännöidä tätä tapahtumaa, jossa tuodaan esille lahjakkuuksia. Tästä voi tulla todella kivaa. Olemme nähneet kiinnostavia keksintöjä ja melko kauniita tyttöjä, mutta nyt on vuorossa viimeisenä kilpailijana professori Välkky apolaisensa Muppelon kanssa. Meidän vuoromme. Keltainen nauha on jo melkein meidän. Minulla on parempaakin tekemistä, kuten syöminen. Hei, tule tänne, sinä lupasit. Se taisi lipsahtaa mielestäni. Muistin juuri, että minun piti tehdä jotain. Äläpä karkaa. Kiitos, kiitos, kiitos. Hei vaan. Rauhoitu, Muppelo. Ei ole mitään hätää. Katso, miten kauniilta kaikki näyttää täältä ylhäältä päin. Katsotaanpas, ovatko kaikki valmistelut täydellisiä? On shown aika. He rakastavat tätä. Näytetään heille vähän lentämisen mallia. En muistakaan, koska minulla on ollut yhtä hauskaa. Aika herätä, prinsessa Ruusunen. Tuolla on väkijoukko. Lennetään sinne. Toki, miksikä se ei? Eikös tuolla ole sirkkaa? Näe häntä. Painolasti pois. Ei täällä ole väkijoukkoja. Se oli ehkä vain auringon heijastus. Tiedän, että piileksit roisto. Tule esiin. Varoitan sinua. Täältä pesee lisää. Lapsellista käytöstä. Varokaa, varokaa. Heillä ei näytä menevän kovin hyvin. Hyvästi. Äläpä häippäse. Voi minua. Epätavallisesta lahjakkuudesta johtuen voitto menee Sirkalle ja taputetaanpa voittajallemme.
Tämä taitaa tarkoittaa, että voittoillallista ei tule. Eipä käy. Minä voitin, eikö olekin ihanaa? Kyllä on, ystäväiseni. Ehkä meidän pitäisi lähteä ulos haukaamaan jotakin ja juhlimaan. Kuulostaa aika upealta, Vautsi. Kiitos kutsusta. Nähdään myöhemmin. Minä luulin, että te olette... Tarkoitan, että ei minulla ole varaa Nami nami. Muppelo, sinun täytyy alkaa tarkkailla kolesteroliasi. Täytyykö? Aiotko syödä tuon viimeisen munan? Kuulosti ihan Sirkalta. Sirkka, en ole koskaan nähnyt häntä noin. Sekin typerä kone, minä rikon joka osasesi. En ole koskaan nähnyt häntä noin suutuneena. Tyttöparka kärsii. Hei, häntä ylös kaunokaiseni. Minä kostan tuolle koneelle. Voi veljet. Aloitamme yhdistämällä kaikkein tärkeimmän voimageneraattorin hypotermialaitteeseen. Minä rakastan tätä työtä. Ja tietenkin sitten erikoispolttoaineeni, joka yhdistetään ruiskutettavaan termotyhjiöön. Miksi makaat välineitteni päällä? Etkö näe, että minulla on tärkeää työtä? Arvelin, että tarvitsisit hiukan apua. Okei, mutta en tarvitse hutilointiasi. Ai. Hyvin tehty. Nyt tiedetään, että kaikki toimii. Ruuvaan vain tämän kiinni ja olen valmis. Kuinka luulet, että nuo osat toimivat ihanan Sirkan kotona, kun et ole edes kokeillut koko vehjettä? Minäpä aionkin kokeilla. Katsoppa, Muppelo. Sinun pitää vain luottaa vanhaan professoriin. Oi. Oho. Kyllä, naiset ja herrat. Klumehu, se on parasta ravintoa, mitä voi saada. Hei! Tämä on tosi vahvaa ainetta. Olen aina halunnut tehdä noin. Mitä täällä tapahtuu, konstaapeli? Meidän täytyy kyllä päästä läpi. Tarvitsen erään tietyn osan. Rakennan uutta imuria Sirkalle. Olen hyvin kiitollinen. Hyvänen aika sentään. En ole ikinä nähnyt tällaista täydellistä hävitistä. Tiedän mitä teen. Siivotaan vain vähäsen. Professori arvostaa apuani niin paljon. Mitä tapahtuu? Pateetti puustani senkin hirviö! Luulin, että sammutimme tuon vehkeen. Seiso siinä, vaan auta! Olen tulossa.